Jos mä mietin vertaistukea, niin mä ajattelen, että se on niin kovin merkityksellinen asia. Sen lisäksi, että mitä on niin tällaisia niin ihan lakisääteisiä palveluja, mitä niin kunnat vaihtelevasti tarjoilee, niin sitten on myöskin olemassa esimerkiksi täällä Helsingin Autismi Asperger -yhdistyksellä on tarjolla monenlaista harrastustoimintaa autismin kirjon lapsille. On uintiryhmiä ja ratsastusta ja keilailua ja sitten myöskin on niin tällaisia vertaistukiryhmiä vanhemmille, että meillä on nytkin semmoinen monikulttuurinen vertaisryhmä, missä niin aika monellakin kielellä pystyy niin juttelemaan näistä asioista vertaisten kanssa. Missä niin lisää vertaistukea edelleen on saatu, niin on sopeutumisvalmennuskurssit, joita aikoinaan on niin käyty useita, mä en edes muista niin kuinka monia, mutta hyvin monissa eri paikoissa. Ja siellä myöskin mä ajattelen, että vanhemmat saavat tietoa, että siellä on usein ulkopuolisia luennoitsijoita kutsuttuna, saadaan niin tietoa ja voidaan niin vanhempien vertaisryhmässä pohdiskella niin kutakin, vaikka ne on monesti sille vaikka alle kouluikäisten tai murrosikäisten autististen lasten perheille suunnattuja, että jotenkin tavallaan niin sen ikätason pulmista ja haasteista. Mutta että mikä niin myöskin on todella tärkeää, näillä autistisilla lapsilla on monesti sisaruksia, ja kyllä mä ajattelen, että se vertaistuki heillekin on merkityksellistä. Sellaisten ihmisten kanssa keskustelu, jotka niin kuin eivät niin kuin kummastelleet tai kauhistelleet sitä kummallista, mikä niin kuin meidän perheessä oli normaalia, että se oli niin kuin joidenkin muidenkin perheissä se kaikki kummallinen ja erikoinen oli niin kuin tavalla tai toisella normaalia, ja toisissa perheissä oli jotain ehkä vielä kummallisempaa kuin meidän perheessä, niin se tuntui jotenkin kauhean lohdulliselle, ja tuli niin kuin semmoinen fiilis, että me ei olla niin kuin ainoita, jotka niin kuin tämän asian kanssa kamppailee ja pohtii, että millä tavalla niin kuin arkea voisi rakentaa sillä tavalla, että siitä tulisi jotenkin mielekkäämpää.